Sherman oli alkuun tosi positiivinen ja hyvä, energinen kaveri, mutta sitten hänessä on ehkä se semmoinen niin mieliala pelaajan kautta ihmisen vähän semmoinen leima tietyllä tavalla, että silloin kun kaikki menee hyvin ja hänellä on kaikki hyvin, niin silloin myös peli luonnistuu ja treenaaminen maistuu ja näin. Sitten jos on vähän jotakin asioita, mitkä ei välttämättä ihan niin luista, niin sitten se näkyy hirveän vahvasti sitten niin kuin muussakin tekemisessä. Että jotenkin tuntuu, että vähän loppua kohti niin kuin ehkä vähän väsähti ja ehkä tuli vähän koti-ikävä ja sitten kun tuli Joe, niin roolikin ehkä meni vähän uusiksi mutta ei siis vähän vaikeassa paikassa hän oli, että Trey oli kuitenkin se johtava pelaaja tavallaan näistä kahdesta ja Sherman ei sitten kuitenkaan ollut ihan semmoinen niin kuin parhaalla mahdollisella tavallaan niin kuin täydentävä, että kummallakaan ei oikein ollut sitten semmoista tarvittavaa heittouhkaa ja molemmat oli ehkä enemmän semmoisia niin kuin, tai olivatkin koria kohti meneviä, että se ei löytynyt semmoista hyvää tasapainoa niin kuin kahden ison pelaajan välillä oikein, vaikka he pelasikin hyvin mun mielestä yhdessä, että ei siinä niin kuin sillä tavalla niin paljon ongelmaa ollut, mutta ehkä se Shermanin rooli kuitenkin jäi vähän sitten niin kuin semmoiseksi epäselväksi hänelle itselleen, että alku oli hyvä, mutta loppua kohti vähän ehkä hiipui. Mikä siinä oli, kun hankintapäätös tehtiin, niin mikä siinä Shermanin tyylissä ja pelaamistavassa puhutti sua? Shermanin pelitapa oli hirveän aggressiivinen ja semmoinen niin kuin koristermiä käyttää niin hustlaava, eli semmoinen tosi aktiivinen, halusi niin kuin selvästi pallo itselleen, oli se sitten vastustajalla tai omilla tai miten vaan, että hänen niin kuin kehonkieli oli semmoinen, että hän on niin kuin all in koko ajan. Ja se oli mulle se semmoinen, että niin kuin, kun ajattelin just Vesaa ja Christopheria ja sitten silloin mä ajattelin vielä, että Jari ja Juhokin olisi, niin kuin, Juhohan oli suurimman osan kautta niin kuin terveenä, mutta ei oikein pelannut ihan niin hyvin kuin mä toivon. Puhutaan Juho-kaudesta. Juho-kaudesta puhutaan, joo. Ja Jarihan ei ollut sitten missään vaiheessa, Jari Vantta ei ollut missään vaiheessa terveenä. Oikein yhden pelin pelasi. Niin mä silloin ajattelin, että he olisi tavallaan täydentänyt sitten Shermania ja Trevantea, mutta sitten se nyt meni miten meni, että se on turha jossitella sitten niin jälkikäteen. Mutta se niin kuin, kokonaisvaltainen aktiivisuus Shermanissa niin kuin, pisti mun silmään. Se oli se, miksi hän oli täällä. No kyllä mun mielestä aika positiivisen ilmapiiri on poikinut, että moni ihminen on pystynyt tavallaan kaivamaan semmoista intoa ja semmoista taistelutahtoa niin tuosta joukkueen esityksistä. Että kuitenkin koko kausi oltiin hännillä, koko kausi oltiin vähän se niin sanottu heittopussi. Mun mielestä ei kuitenkaan ihan oltu heittopussi, että oltiin tosi monessa pelissä oltiin niin kuskinkin paikalla ja pikkasen paremmalla onnella ja pienet asiat paremmin kun olisi tehty, niin oltaisiin pystytty voittamaankin enemmän pelejä, mutta se tarvii kuitenkin sitten sen kolmannen vahvistuksen siihen, että se homma saatiin niin kuin, tavallaan tuloksen puolesta paremmaksi ja tultiin takaa, saatiin pyrintö kiinni, mentiin ohi. Ja nämä 3 viimeistä peliä, mitkä kaikki oli sitten ihan niin kuin, kääntyi kummalle tahansa. Forza-pelit kotona, mun mielestä aika hieno koripallon viikonloppu tälleen kauan päätteeksi. 2 peliä peräkkäin samaa joukkuetta vastaan ja 3 jatkoaikaa siihen viikonloppuun, niin jos joku ei koripalloihminen tai urheiluihminen niin ei tykkää semmoista, niin kyllä lentopallopeli tai jääkiekkopeli kun menee jatkoajalle, niin kyllä sitä, vaikka ei ymmärrä välttämättä pelistä, niin kyllä sitä elää siinä hetkessä. Niin mun mielestä oli mahtava tapa, vaikka ei tullutkaan voittoja, niin oli mahtava tapa niin kuin päättää se NS-kausi siihen ja sitten vielä Jyväskylässäkin taisteltiin jatkoajalle ja sekin oli omissa käsissä. Että se asenne, mikä jätkillä oli, niin mun mielestä se näkyy niin kuin muissakin ihmisissä ja on näkynyt kauan jälkeenkin, että on ollut niin kuin paljon positiivista niin kuin virtaa eri tavalla kuin oli ehkä viime vuonna ja tietenkään sitä aikaisemmin en ole itse ollut täällä pitkään aikaa, että en pysty sanomaan niistä ajoista, mutta
kyllä mä väitän, että se voi kantaa vielä pitkällekin. Semmoinen energia aina, sitä ei koskaan ole liikaa. Joe oli semmoinen täsmähankinta just siinä vaiheessa, kun näytti, että me joudutaan karsintoihin ja ei saada konetta siihen malliin käytiin, että päästään sieltä viimeiseltä sieltä pois. Ja sitten tuli tämä Oulun koripallo kansan auttava käsi ja saatiin mies kaupunkiin. Ja hänessä se heittotaito ja semmoinen laidasta niin kuin hyökkääminen heitolla tai korille menevällä tyylillä niin oli se mitä mä hain. Ja kaikella muulla tavalla hän oli paljon paremmin puolustajakin kuin mitä sitten lopulta osasin tai alkuun näin, että hän sopii tosi hyvin tuohon meidän systeemiin, pärjäsi tosi hyvin 1-1 tilanteessa ja pystyi kommunikoimaan ja reagoimaan hyvin ja hoiti kaikki nämä pienet asiat, mitkä on niin kullan-arvoisia kuitenkin sitten, kun yrittää voittaa pelejä niin kuin viimeisen päälle. Ja oikeastaan ainoastaan se heittäminen sitten jäi vähän, että hänellä oli vähän heikko startti ja se ehkä sitten vähän kalvoi sitä itseluottamusta sitten, että se oli kuitenkin niin 10 peliä niin lyhyt aika, että jos hän olisi pelannut sen 28 mitä muutkin, niin voisin kuvitella, että prosentit olisi ollut semmoista, mitä hänellä on aina ollut, että nyt puhutaan vaan 1/3 kaudesta ja se oli vähän heikko. Että se oli vähän sääli, mutta ei harmita kyllä. Hän toi niin paljon enemmän siihen kuin pelkästään se heittämiseen, että täytti kyllä paikkansa. Santtu oli kyllä todella positiivinen, jopa voisi sanoa yllätys mulle silloin syyskuussa, kun hän ilmoitti, että haluaisi tulla vähän kokeilemaan, kestääkö paikat. Sääli sinänsä, että ei kestänyt siinä alkuun että tuli nivuusvamma, joka oli vähän siinä kysymysmerkki jo silloin kun hän tuli, mutta se sitten äityi sen verran pahaksi, että se syyskausi meni yksi peli saatiin pelattua, mutta kyllä pakko sanoa, että mä silloin kun täältä lähdin itse, niin pelattiin Haitekissa silloin Kentun kanssa samaan aikaan. Siitä on nyt 12 vuotta aikaa. Niin on vähän eri pelaaja nyt kuin oli silloin. Että silloinen Kenttu ei muistanut niin kuin kuvioita, ei pystynyt niin kuin omaksumaan juuri niin kuin tämmöisiä juttuja ollenkaan. Nykypäivän Kenttuun pystyy niin kuin adaptoitumaan aika nopeastikin pienillä harjoitusmäärillä. Niin kuin, tavallaan, en halua sanoa, että hirveästi niin kuin muutettiin juttuja, mutta pieniä viilauksia tehtiin jatkuvasti. Niin mun mielestä semmoinen keskittymiskyky ja niin kuin, ainahan se on pelannut joukkueelle, eihän siitä koskaan ollut. Niin kuin, mutta vielä ehkä enemmän semmoinen, vielä niin kuin enemmän epäitsekäs, että ei niin kuin menetä malttia esimerkiksi, ei unohda sitä, että minkä takia hän on nyt täällä näin. Ei niin kuin tee itsestään yhtään isompaa kuin tarvii tehdä, ja se tekee hänestä sitten vielä isomman kuin hän niin kuin periaatteessa on. Et se on jännä miten niin kuin vuosien aikana niin kuin Santtukin on pystynyt niin kuin kehittymään ihan muilla osa-alueilla kuin välttämättä koripallon niin kuin taidollisesti. Niin voin sanoa kyllä, että on aika etuoikeudesta sain valmentaa häntä sillä, että kuitenkin silloin 15 vuotta sitten kattelin häntä ylöspäin aika lailla joka kerta kun hänet täällä näin ja sain pelatakin 1 vuoden hänen kanssa, niin se, että saa valmentaa ja näin, niin on se aika kova juttu itsellekin. No mä toivon, että on. Kyllähän kaikki näkee, että jalka liikkuu edelleen. Että jos sulla on tänä vuonna 34 vuotta täyttävä jätkä, joka syöksyy aina ensimmäisenä pallon niin kuin poikkeuksetta, niin kyllähän se kertoo, että kroppa on vielä siinä kunnossa, että pystyy pelaamaan. Että Santun kohdalla on varmaan se avain on siihen, että miten tasapainottaa harjoittelu ja työelämä ja sitten perhe-elämä. Että en näe, että ton ikäinen pelaaja enää tarvii niin paljon harjoitustunteja kuin ehkä joku 20-jotakin-vuotias. Että kunhan pitää itsestään huolta ja tekee ehkä enemmän lihaskuntaharjoituksia kuin lajiharjoituksia, niin pystyy ihan varmasti vielä pelaamaan. Se on hänestä itsestä kiinni. Toivottavasti jatkaa, mutta jos ei, niin jättipä ainakin hyvän muiston kyllä ainakin minulle niin kuin, hän ei viime vuonna pelannut, treenasi muutaman kerran meidän kanssa silloin tällöin, mutta
mutta niin kuin ihan erilainen muistikuva jääkentosta kyllä, jos hän tähän lopettaa, kuin mitä se 12 vuotta sitten Kenttu oli. Että mahtava jätkä. Ensin pitää saada oma sopimus ja omat kuviot sillä lailla kuntoon, että pystyy sanomaan itseään ensi kauden päävalmentajaksi, että ei mennä asioiden edelle. Että meillä on uusi puheenjohtaja ja vähän toivottavasti uutta miestä tulee tuohon taustaryhmään ja katsotaan miten se muokkautuu sitten siinä ja mikä on kenenkin rooli. Mutta jos nyt ajatellaan kuitenkin sillä lailla, että mä tässä saan jatkaa ja kaikki asiat menee niin kuin äkkiseltään toivoisi omassa päässä niiden menevän, niin jos saisi piettyä saman rungon kasassa ja lisäisi siihen 1 tai 2 vähän kokeneempaa suomalaista ja saisi heti siihen alkuun 3 vahvistusta, niin voisi puhua ihan erilaisesta kauesta, että toivottavasti terveyskin olisi tänä vuonna myötä. 2 viimeistä kautta on mennyt kyllä kaikkea muuta kuin sen osalta suotuisesti, että jospa se ensi vuosi olisi sitten meidän siltäkin osalta, että olisi kaikki nappulat koko ajan käytössä. Että sekin on aika iso osa, että jos sulla on suppea materiaali, niin kuin esimerkiksi tänä vuonna nyt oli, niin se ei kestä hirveästi avainpelaajien loukkaantumisia. Ja musta ainakin tuntuu, että joka kerta kun joku loukkaantui, niin se oli nimenomaan avainpelaaja. Varmaan siinäpä se aika lailla summattuna on, että muutamalla uudella miehellä ja hyvällä energialla, niin mun mielestä on hyvä jatkaa siitä, mihin jäätiin.